Ja se on morjesta. Tehdään tähän sunnuntaipäivään tämmönen extra video. Koska tuli tuolla meidän Facebook-ryhmässä Flight Simulator Suomi puhetta noista F1-radoista ja muista vastaavista, että miltä ne näyttää. Ja mä en ole itsekään käynyt katsomassa, mä oon videolta vaan nähnyt muutamia. Joten mä ajattelin, että mennään katsoa nyt tänne Red Bull-ringille vai A1-ringi, mikä se nyt virallisesti onkaan. Siellä on nyt formuloita ajettu tässä muutaman kerran, minkä lisäksi nyt on jo toinen viikonloppu putkeen, kun ajetaan MotoGPtä. Ja viime viikonloppuna oli kyllä todella hurjia noita kolareita siellä, joten sen vuoksi käy västään nytte katsomassa. Näyttää vaan olevan aika hurja keli, että voi tulla kisasta mielenkiintoinen, jos siellä on oikeasti tämmöstä. Mutta ei auta. Nyt täytyy sanoa, että mä en muista enää miten tämä kone lähtikään päälle. Näinhän se lähti. Ja tästä on vähän ylöspäin. Katsotaan mitä se lennonjohto sanoo. Ykkönen. Zelt White Ground, Savage Romeo Alpha Alpha 70 with uniform request taxi for takeoff north departure. Savage Romeo Alpha Alpha 70 taxi to and hold short of runway 26 left using taxiway Alpha. Contact tower on 118.7 when ready. Taxiing hold short runway 26 left using taxiway Alpha Savage 70. Eli nyt me tossa nyt on äijää edessä, mutta jos me kierretään tuolta ja se käsijarru, kierretään toi äijä tosta noin. On tosissaan nyt aika huono keli. Wow, mihin mä nyt ohjaan? Ja pahoittelut, mulla on aikamoinen flunssa päällä. Joten voi vähän niiskutuksia sun muita kuulua. Zeltweg Tower Savage Romeo Alpha Alpha 70 ready for departure to the north at runway 26 left. Savage Romeo Alpha Alpha 70 cleared for takeoff runway 26 left north, departure approved. Cleared for takeoff runway 26 left Savage 70. Sit katsotaan miten päästään ilmaan. Koneenahan mulla on on tää Shock Ultra. Tää on aivan mielettömän hyvä tämmöseen puskalentelyyn. Ja se ratahan on siis tässä ihan vieressä. Minkä takia tää vissiin on aika aika lailla haluttu tälle kisoille niinku sijainniksi, koska tää on tosissaan tässä niinku aivan lentokentän vieressä ja tossa sitä taitaa näkyä jo. Uskoisin näin. Kyllä.
Kyllä. Kyllä aivan karmiva tää keli täällä. Tossa lähtee niinku pääsuora. Varikko näkyy. Zeltwick Tower Savage Romeo Alpha Alpha 70 frequency change. Lähtösuora ja tosissaan noin kaikki katsomot menee niinku jonkinnäköis hotelliksi ja tuollakin on keskellä rataa tullut taloa ja ja näin, että se on niinku itse se ei mennäkään tonne taajuuden, niin mun ei tarvitse tosta lennonjohdosta mitään liittää. Se ei huuda sellaista koko aikaa, mutta kaikki katsomot tosissaan on niinku hotelleja ja näin, että näitä ei mitenkään niinku erikseen tänne mallinnettu. Todella jyrkkä mutka, sitten tulee taas suoraan ja taas on todella jyrkkä. Olisiko tää ollut se, missä viime viikonloppuna, vai oliko se toi ensimmäinen jyrkkä mutka jo, missä missä se Rossi ja nää sitten oli jäädä jyrän alle niin sanotusti, kun sieltä tuli Morbidelli ja ketäs sieltä niskaa siinä tulikaan. Ja sitten toisen pitkän suoran ja jyrkän mutkan jälkeen lähtee tänne sitten kaartamaan ja tehdään pientä lenkkiä. Tosissaan ne nyt on niinku täällä nämä radat. Totta kai sellaisena kuin ne oikeastikin on, mutta ne on lähinnä niinku kuvana tuossa maassa. Ei täällä nyt mitään niinku sen ihmeempää oo. Varattaisiko me pystyy laskeutumaan tohon lähtösuoralle. Nyt laskerutaan varikkomuurin päälle. Ui, kun menee. Nyt tulee muuten osuma. Wow. Ei tullut. Tässä nyt. Kyllä tullut jonkinnäköiseksi autotalliksi tämän sentään tunnistaa. Tässä on sitten lähtösuora katsomot. Ja sitten täällä on joku epämääräinen talo. Ja niin kuin tässäkin nähdään, niin tää on nurmikkoa. Eikä asfalttia, että ei tää niinku tommosia nyt niin paljon kuitenkaan tunnista. Tähän käsittämätön kone lähtemään niinku ilmaan.
ei paljoa kyllä vaadi, kun ollaan jo ilmassa. Otetaan siihen lennonjohtoon uusiksi yhteys. Zeltweg Tower, Savage Romeo, Alpha, Alpha, 70 is 1 mile northeast with uniform to land. Savage Romeo, Alpha, Alpha, 70 Zeltweg Tower. Fly left traffic runway 26 left. Altimeter 30.03 wind 343 at 6. Savage, 70 clear to land runway 26 left. Wind 342 at 6. Clear to land runway 26 left, Savage 70. Siinä on kaksi eri noita. Mä en tajunnut, että siinä on mitään lefti ja rightia, mutta onko se tämä? Mä kierrän tuolta nyt uusiksi vielä. Mä en tosissaan edes niin kuin tajunnut, että täällä on mitään left ja rightia, että mä luulen, että siinä on vaan yksi kiitarata. Mä en kyllä tässäkään näe yhden. Tää muuten tuulee vähän. Aivan poikittain. Kylläpä muuten nyt painaa tuuli kyllä todella, todella rajusti. Vähän pomppien tullaan kenttään. Olipas tuulinen ilma. Tosta me ilmeisestikin päästään sitten pois. Toivottavasti olisi MotoGP-sadekelillä. Mielenkiintoista katsoa. Ei tainnut yhtään sadekisaa tälle kaudelle osua vielä. Zeltweg Ground, Savage Romeo Alpha Alpha, 70 taxi to parking. Savage Romeo Alpha Alpha, 70 taxi to General Aviation Parking via taxiway Bravo cross runway 26 left Alpha. Taxiing to General Aviation Parking using taxiway Bravo cross runway 26 left Alpha Savage, 70. Eli mennäänkö me nyt niin kuin... Mikäs täällä on B? Kolonen. Tässä toi kiitaratakin tossa nyt niinku ylittää uusiksi, niin olisiko se tänne? Eiks me lähdettykin tuolta vähän niinku yläpuolelta?
toi oli A tuolla, toi taimainen, mistä me mentiin tohon kiitoradalle. Niin toi olisi sitten B, toi ensimmäinen, mennään siitä. Siitä suoraan. Tää on semmonen kone, että tää tuppaa puskee kyllä niinku. Hiukankin kun painaa kaasu, niin tää halu lähtee niinku ilmaan. Ja jos vähänkin koskee tohon jarruun sitten taas, niin... niin. Sit se meneekin jo nokilleen. Tosta. Miks täällä missään mitään opasta? Nyt silti väitän, että me nyt ollaan oikeassa suunnassa. Mielestäni tuolta me lähdettiin. Mä vaan näen, missä se varsinainen tie täällä menee. Kyllä se menee siinä ihan siinä edessä. Täällä sitten kaverit meitä odottamassa jossain. Toi tyyppi tossa. Sori, mutta mä en näe nyt mitään. Käsijarru päälle. Sitten. Mä unohdin muuten laittaa noikin radiot päälle. Silti ne näytti toimivan ihan hyvin. Taas tuolta toi valo pois päältä. Ja... näin. Saatiin sammumaankin sinne vielä. Ei mitään, tämän näköinen oli Red Bull Ring. Tää nyt on tämmönen lisävideo vaan tähän normirutiiniin, mutta palataan seuraavalla videolla. Se on morjesta!